tässä on nyt niin kuin, ihan otsikkokalvolla sitä viitettä siihen, että mitä me ollaan niin kuin miettimässä tässä, että niin kuin te huomasitte tuolla pöydällä silloin, kun siellä vielä niitä julkaisuja oli jäljellä, niin me ollaan aika paljon vielä eletty tässä seurannassa paperimaailmassa tai PDF-maailmassa. Ja kaikkein isoin muutos tässä ehkä tulee olemaan meillä se, että me tavoitellaan sitä, että me päästään tuohon tuommoiseen digimaailmaan myös näiden tulosten julkaisemisessa, jolloin ne on paljon joustavammin käytettävissä sitten eri tarkoituksiin. Missä se on se näppäimistö? Ja me ollaan, tai siis se, mä lähdin miettimään näitä kalvoja niin kuin kahdesta näkökulmasta. Toisaalta siitä näkökulmasta, että mitä asiakokonaisuuksia tietojärjestelmäkirjallisuudessa halutaan tai on tunnistettu, että mitä seurataan. Ja toisaalta sitä, että kuinka kattavasti me ollaan pystytty kartoittamaan strategian näitä tavoitteita. Ja tämä on varmaan kaikille, jotka tätä tietojärjestelmien arviointia ja seurantaa paremmin tuntee, niin tuntee tämän Delaune ja MacLeanin Information Systems Success-mallin, jossa voidaan karkeasti katsoa, että noi vasemmanpuoleiset kaksi laatikkoa liittyy palvelujärjestelmän rakenteisiin ja tietojärjestelmäpalvelujen muutoksiin niissä rakenteissa, erityisesti työvälineissä ja niiden tuottamassa tiedonlaadussa. Ja noi nuolet noiden laatikoiden välillä osoittaa sen, että ennen kuin ne rakenteelliset elementit on kunnossa, niin ei niitä järjestelmiä voi käyttää. Ja ei niihin voi olla tyytyväisiä ennen kuin ne on olemassa ja niitä on käyttänyt. Ja sitten tämä järjestelmien käyttö, sen pitäisi näkyä jollain lailla myöskin siellä palveluprosesseissa, toimintaprosesseissa. Ja niin kuin te huomaatte, niin tuolta jo rakenne-elementeistä on paljon yhtymäkohtia tänne vaikuttavuuteen ja vaikutuksiin. Ja osa näistä viivoista menee tämän prosessin kautta. Eli me ollaan nyt siinä vaiheessa, niin kuin Päivi Hämäläinenkin kertoi, että nyt me ollaan vihdoin niin kuin pääsemässä tästä näiden rakenne-elementtien seurannasta tänne prosessien ja tuotosten seurantaan ja suunnittelemaan sitä. Mistä me jo kerätään tietoa? Me ollaan, tiedetään aika paljon näiden järjestelmien laadusta. Me tiedetään myöskin tämän lääkärikyselyn perusteella jo näiden toimintojen luotettavuudesta, käytettävyydestä, työntekijöiden taidoista. Me tiedetään jotain palveluissa tarvittavan tiedon yhteentoimivuudesta ja koetusta laadusta. Me tiedetään tästä käytön useudesta, käyttöön kuluvasta ajasta, vaikutuksista esimerkiksi hoitosuositusten noudattamiseen, jota kysyttiin lääkärikyselyssä. Sitä ei nyt tässä raportoitu, mutta se löytyy sieltä lääkärilehdistä. Me tiedetään käyttäjätyytyväisyydestä, erityisesti lääkäreiden ja johdon näkökulmasta ja kansalaisten näkökulmasta. Me tiedetään koetusta hyödystä jotain ja me tiedetään jotain koetusta vaikutuksesta esimerkiksi yhteistyöhön ammattilaisten, yhteistyön organisaatioiden välillä, potilasturvallisuuteen, hoidon laatuun. Mistä me ei riittävästi tiedetä, on poimittu tähän. Meidän pitäisi paremmin pystyä kartoittamaan se, että miten tämä tietojärjestelmäpalvelut, erityisesti nämä uudet palvelut, vaikuttaa tähän sosiaali- ja terveydenhuollon toiminnan kohteeseen. Miten se kohde muuttuu? Jos se muuttuu niin kuin hoidosta ja palvelusta enemmän ennaltaehkäisyn suuntaan, millä lailla me saadaan sitä seurattua? Meidän pitää pystyä seuraamaan myöskin sitä, että miten nämä uudet tietojärjestelmäpalvelut on yhteydessä tai mahdollistaa sitä toiminnan organisointia ja työnjakoa. Meidän pitää pystyä paremmin selvittämään
kantatiedon, esimerkiksi kantatiedon osalta sen tiedon ristiriidattomuutta ja muuttumattomuutta, kun ammattilaiset sitä hakee. Ja nämä asiakasprosessit ja prosessien laatu on sellainen, miten nämä prosessit muuttuu. Ja niin kuin jo strategiassakin sanotaan, meidän pitäisi laajentaa tätä kartoitusta lääkäreistä, lääkäreiden näkökulmasta muuhun sosiaali- ja terveydenhuollon henkilöstöön. Ja sitten tämä vaikuttavuus, vaikutukset palveluiden käyttöön, terveyteen, tuottavuuteen. Sitten jos katsoo strategian näkökulmasta, niin miten me ollaan katettu näitä strategian tavoitealueita. Noi prosenttiluvut on nyt vähän mun hatusta sillä lailla, että mä katoin ihan yksittäiset tavoitteet niin pitkälle kuin pystyin perkaamaan sitä strategiaa ja katoin, että onko vaiko ei. Ja jos on vähäsen, niin onko se noin puoleksi vai ei, vai kolmannes vai ei. Ja sillä perusteella, niin kuin jo Hannukin tuossa sanoi, että tuo tiedon jalostaminen ja tiedolla johtaminen, ja se kyllä niin kuin tuolla on pistää esiin kuin kipeä peukalo, että siihen pitäisi keskittää kyllä paukkuja. Ja kansalaisen näkökulmasta, niin miten nämä palvelut, miten niitä kansalaisen tuottamaa tietoa hyödynnetään ja tietenkin se kansalaisen kokema. Tästä tuli itse asiassa erittäin hyviä nyt pointteja, joilla tätä kohtaa pystyy kehittämään tässä paneelikeskustelun aikana. Että se oli tosi hyvä, että mitä mitataan, kun mitataan kansalaisen näkökulmaa. Ammattilaisen näkökulmasta samoin tuli lisää sekä siihen, että mitä mitataan lääkäreiden näkökulmasta, mutta se on hyvin siirrettävissä muihinkin ammattilaisiin. Palvelujärjestelmän näkökulmasta tämä on hirveän geneerinen, mitä tässä sanotaan. Jälleen mä luotan aika pitkälti siihen, mitä mä sain kirjattua ylös ja mitä tässä näissä alustuksissa tuli nyt, että mitä tänne, minkälaisia tavoitteita tänne laitetaan jatkossa ja mitä mittareita kehitetään. Ja tämä tiedonhallinnan ohjaus ja yhteistyö, tässäkin tämä ohjauksen vaikuttavuuden mittareita, kyllä siellä pitäisi jotain pystyä siitäkin sanomaan. Jatkosuunnitelmana, ja tämä on nyt mun viimeinen kalvo, niin tavoitteena on, että me saataisiin näitä mittareita kehitettyä nyt entistä paremmin yhteistyössä teidän kanssa. Ja se on yksi syy, minkä takia tämä koko seminaari järjestettiin. Paitsi siksi, että me saadaan välitettyä tätä tietoa, mitä me ollaan tähän asti tehty, myöskin, että me saataisiin palautetta siitä, että mitä meidän pitää jatkossa tehdä toisella lailla paremmin, mihin meidän pitää keskittyä. Ajatuksena on, että me jatketaan kyllä näitä kyselyjä vielä, koska ei me voida sitä kaikkea tietoa saada lokeista ja rekistereistä, mutta me pyritään hyödyntämään myös noita kantalogitietoja. Ja sitten siinä mittakaavassa, kun pystytään esimerkiksi näitä valtakunnallisia rekisteritietoja, mitä nyt jo ollaan testaamassa näitä avohilmoja hilmotietojen käyttöä. Ja nämä hoitotyöntekijät ja sosiaalihuollon ammattilaiset tulee uusina käyttäjäryhminä. Ja se fokus ehkä kohdentuu enemmän näihin kuin perusjärjestelmien saatavuuteen, niin näihin sähköisiin palveluihin, joissa nyt tämä kansainvälinen vertailukin osoitti, että me ollaan pikkusen vielä niin kuin jäljessä. Ja samaa osoitti nämä meidän omatkin kartoitukset. Ja täällä on nyt tärkeää nyt tämä tiedon laatu esimerkiksi ja potilasturvallisuus, hoidon jatkuvuus, tämä integraatio, josta puhuttiin, ja tämä palvelumallien prosessien muutokset ja sitten tämä vaikuttavuus ja sitten tämä toisiokäyttö. Näitä teemoja pyritään kehittämään seuraavaan tiedonkeruuseen ja tavoite on, että me saataisiin käynnistettyä se tiedonkeruu nyt 2017 alkuvuodesta. Ja sitten tavoitteena on myös, että me saadaan sen sijaan, että me odotetaan vuosi tai puolitoista,
ja julkaistaan THL-raportti, niin voidaan me semmoinenkin tehdä, mutta että saataisiin niitä avaintuloksia tämmöiseen dynaamiseen järjestelmään, jotta siellä pystytään sitä vertailua. Jokainen toimija voi katsoa teemoittain tai alueittain tai tehdä vertailua niistä tuloksista. Tämmöinen oli tämä.